Kiitos, hyvät toverit. Asiakirjatyöryhmän työskentelyn osallistuessani olen huomannut, että rauhasta kirjoittaminen on vaativaa, mutta erittäin välttämätöntä. Oman kirjoitustyöni osalta ensimmäinen paperi sisälsi vain 3 sanaa. Ne olivat sota, eriarvoisuus ja riisto. Aloitukseni oli varsin kaukana rauhasta ja solidaarisuudesta. Oikeastaan se sisälsi pitkälti sen, mistä edessänne olevalla sodan lietsonnasta rauhantöihin tekstillä halutaan irtisanoutua. Mitä se rauha sitten on? Se on tila, jossa ei sodita. Ja se on tila, jossa suurin osa maailman ihmisistä haluaisi elää. Rauha on arvostettu käsite, joka vilahtelee juhlapuheissa. Ja rauha, se on myös naisen nimi. Ja kuten naiset ja äidit, rauhakin halutaan nähdä aina läsnä olevana turvallisena vakiona. Luotetaan siihen, ettei rauha voi murtua, kadota tai haurastua silloinkaan, kun ihmiset ja yhteisöt kadottavat solidaarisuuden toisiaan kohtaan. Eriarvoistuminen ja harvainvalta johtavat ristiriitoihin, joiden syyt esitetään valtamediassa kansallisuuksien, uskontojen ja kulttuurien välisiksi konflikteiksi. Viime aikoina on tapahtunut paljon sellaista, mitä voidaan pitää uhkana rauhalle. Omakohtaisesti rasismia kohdannut nuori tiivisti asian sanoihin: rasismi on vihan kieli, se ei tunne muita kieliä. Tuon kommentin allekirjoittavat varmasti Eurooppaan saapuneet pakolaiset ja turvapaikanhakijat. Rauhasta neuvotellaan, sitä puolustetaan ja vaalitaan. Mutta edes rauhanpalkinnon saaneita ihmisiä ei juhlita rauhan sankareina. Jossain taustalla olevat piiloarvot aiheuttavat sen, että sotasankareita juhlitaan pitkän kaavan mukaan ja kaikin kunniamerkein. Ja nähdäkseni samoista piiloarvoista lähtee vallalla oleva ajattelu, jossa rauhaa pyritään ylläpitämään kiivaalla asevarustelulla ja mahtipontisilla sotaharjoituksilla hyvien naapuruussuhteiden ja rauhantyön sijaan. Ja nostaakseni kissan pöydälle, mainitut piiloarvot palvelevat pääomapiirien imperialistisia tarkoitusperiä. Valitettavasti tosiasia on se, että sotienkin kautta tahkotaan rahaa. Oman maamme hallituskaan ei määrätietoisesti pyri säilyttämään tai edistämään rauhaa. Pikemminkin sen monet toimet ovat olleet päinvastaisia. Sipilä ministereineen on päättänyt päivittää Suomen maanpuolustuksen NATO-yhteensopivilla aseilla. Ja by the way, se on myös päättänyt, että isäntämaasopimus on hyvä juttu. Hurraa! Suomen kamaralla on sotaharjoituksissa rymistellyt niin Yhdysvaltain kuin Natonkin joukkoja. Kehitysyhteistyömäärärahoja on leikattu. EU:n Venäjä-pakotteisiin osallistuminen on vaikeuttanut työllisyys- ja taloustilannettamme, ja Euroopan pakolaiskysymyksen hoidossa hallituksen linja on ollut kaikkea muuta kuin solidaarinen. Itse olen nähnyt sotaa vain uutisissa ja lukenut siitä kirjoituksista. En ole kokenut sotaa itse, enkä totisesti halua lasteni kokevan sitä. Allekirjoitan kernaasti SKP:n vaatimuksen Suomen palaamisesta sotilaalliseen liittoutumattomuuteen sekä SKP:n vaatimuksen Suomen aktiivisesta ja rakentavasta osallistumisesta ponnisteluihin konfliktien ratkomiseksi rauhanomaisin keinoin. Kommunistien on otettava näkyvä rooli rauhantyössä. On turha pelätä rauhan politisoitumista. Jos rauha maailmaan saadaan selkeän puoluepolitiikan avulla, politiikka on todella oikeansuuntaista. Rauhan työhön, toverit.